Anna mun kertoo, miksi sun kannattais valita kyllä. Jos tarvit hyvän miehen, baby se on mä. Once you go NPC, you never go back. Mä en liian monimutkaista, turha teet tästä. Skipataan dialogi, sytyn kuvan käskytät. Sä oot spesiooli, etkä trollaa vai onne. On otanut sua läpi 3G:n sukupolven. Jos sulla on rankkaa, tuu sun rinnal kirvel soti. Jaetaan taakkaa, mulla on 6 slotin inventori. Sori jos on ratkaisu keskeinen. Mä teen sen huomaamatta. Jos joku sua loukkaa, se pitää suoraan tappaa. On sun turvaverkkos, seuraan sua minne vaan. Sua kohti juoksen paikka jäisin vuoren rintetaan. On tottunut posseja tappaa, mukaan se tuu riitoi, se on sata varmaa. Mun neljäs vois lainista on vaikea saada sanaharkkaa. Osoitan tunteit vaikka en osaa halia, jakamalla ripitillä saman sotatarinan. Aina tikis, painan tunge olis fyysist mörkki. Shaudi, kerro yksikin syy, mikset sä vois rakasta örkki. On sun turvaverkkos, seuraan sua minne vaan. Sua kohti juoksen paikka jäisin vuoren rintetaan. Syvälle silmin katsomalla. Jos foreplay on sulle tärkeetä kunti, suutelu animaatio voi kestää vaikka tunne. Mennä vierikkäsen kun makaa ja tehdään se. Ulkokuvattuna niit kuuluu pelkät äänet. On sun turvaverkkos, seuraan sua minne vaan. Sua kohti juoksen paikka jäisin vuoren rintetaan. Kiitos kun katsoit videon, tämä oli 3. osa tätä NPC-trilogiaa, mitä ollaan tänä vuonna tehty. Tämä oli osa Telian turvaverkkokampanjaa. Ääretön kiitos Telialle tähän asteisesta yhteistyöstä. Let's keep things rocking. Mä suosittelen käydä katsomaan telia.fi kautta turvaverkkoa ja lukemassa lisää tästä aiheesta, kun Telia käyttää mobiiliverkossaan ainoastaan suomalaista teknologiaa ja tälleen takaa sitä verkon luotettavuutta ja sitä meidän tietoturvaa siellä netissä. Käy tsekkaa se. Kiitos kun katsoit. Hoppa.